Hello, pitää tulla kokeille katsoa, että lähteekö tämä poitsuhoppeli käyntiin. Tätä ei ole 2 kuukauteen käynnistetty. Niin. Mä luulen, että ei sano mitään. Mulla on tuolla toi akkulaturi ollut kiinni viikko, sit kävin laittaa sen, että jos toi saisi vähän virtaa toi. Katsotaan, nythän sen näkee. Akkumalaturi. No niin, sekin tipahti sit siihen. Tosiaan ollut kiinni toi. Mut mä luulen, että se akku kerkesi jo silloin sanoa sopimuksen irti, niin se kerkesi sanoa jo silloin sopimuksen irti, niin mä liian myöhään laitoin tuon. Liian myöhään laitoin tuon laturin tuohon sitten kiinni, niin olisi pitänyt laittaa heti silloin, kun tämä auto jäi seisontaan, mutta katsotaan mitä tää. Ei mitään. Ei yhtään mitään. Ei yhtään mitään. Pannaas tuolta, mulla on toi. Nythän tää sekos koko paska. Katsotaan lähteeks boosterilla. Boosterilla sitten käyntiin. Olikohan tää ihan vaan start. Siinä on nyt start. Ja noi on kiinni. Katsotaan. Mitä jes. Vilkuttaa niin helvetisti valoja, mutta lähti ainakin startilla käyntiin tuolla startilla, niin nyt mä luulen, että toi akkulaturi sitten alkaa ottaa. Mä pystyn sen laittaa siihen. Sen pystyn sitten laittaa ton laturin, niin toi akku heräs sen verran henkiin, niin sittenhän se varmaan ylläpitää akkua, mutta hyvä kun lähti käyntiin, niin putsataan. Näin, lähti korsakin sitten käyntiin ja on se tässä vähän aikaa käynyt, niin pannaan, laitetaan toi akkumalaturi nyt kiinni, niin nythän se varmaan sitten antaa virtaa, kun tuo akkukin on hereillä, niin se pitää sitä ylläpitolaturia sitten pystyssä, mutta näin. Sitten oppeliongelmista hymeriongelmiin, niin lähdetään katsoa, mitä sille kuuluu. Tuliko takatalli kuntoon vai ei. Päivitystä. Tässähän sitä ajellaan sitten hymerillä kohti takuuhuoltoa, eli ei tullut se lattia, takatallin lattia sitten kotikonstein kuntoon, eli se vie nyt se huoltomies mua puhelimessakin vielä neuvo, eli kokeilin sitä kiertovesipumppua neuvon, mistä se löytyy ja mitä, niin et laitoin sen vielä poverit täysille, että jos se poistaisi sen mahdollisen ilmakuplan tai muun sieltä sitten, mutta eipä auttanut toikaan, mitä tuossa viikonloppuna tallilla testasin. Niin. Tervepä terve. Taas ollaan täällä autossa ihmettelemässä. No mitäpä muuta kuin lattialämmitystä, mutta tosiaan juttelin sen huoltokaverin kanssa, soittelin siihen takuuhuoltoon, niin se sanoi, että no kokeile nyt vielä, jos haluat, niin kerran sellaista, että laitat siihen alten kyljessä, kun on se kiertovesipumppu, niin laitat sen siihen vähän enemmän forssia, niin siinä on kiertokytkin, millä saa kiertoa nopeammaksi, niin kokeillaan nyt vielä sillä, niin ei tarvitsisi turhaa lähteä ajelemaan sitten, että poistuuko sieltä sitten se ilmakupla, mutta mennään katsomaan, mistä se
Alten kiertovesipumppu löytyy tuolta alhaalta. No fikka, tää alhaalta se on täällä näin. Niin tota, otin tuossa tosiaan noin laatikot pois. Tässä on tota, siis se löytyy tuosta keittiön noin vetolaatikot nostin tonne. Sitten tuosta tuon yhden laatikotin kanssa pois, niin tulee vähän valoa enemmän. Mutta siis täällähän se on. Koko pannu, pisti sen tuossa vähän aikaa sitten lämpeämään ja se itse kiertovesipumppu on tuolla. Laitetaan tuo valo nyt jotenkin. Saaks kiertovesipumppu siis löytyy tuosta noin. Ja siinä on se punainen nuoli, niin siitä saa tää kuuleekin ihan korvalla kuulee, kun se lähtee kierroksille enemmän. Ja nythän se on möykästä päätellen se on täysillä nyt. Tai onkin täysillä. Nyt se on tosiaan täysillä toi kiertovesipumppu tuolla sitten. Niin nyt mennään hölskyttelemään sitä putkea sitten, niin katsotaan lähteekö se pelaa. On toi vähän hölmö kylläkö ne. Sanoi se huoltomieskin, että tämä on suunniteltu niin pienillä putkilla, että ei se oikein, jos siellä on pienikin ilma, niin ei taho sitten toimia. Nyt sitten ajellaan tänne Rintajoupin pihaa ja katsotaan saako se huolto sen sitten toimia. Täällähän on aivan pirusti autoja, että mihin väliin täällä mahtuu. Tähän tää voisi periaatteessa jättää ihan suoralta kädeltä, mutta on paljon. Voi tuolla on ihan paikka ja taas tohon sitten peruutellaan niin kuin tähän. Auto tuli jätetty sinne Rintajoupille ja aivan, täällä tuulee niin hirveästi, tuleeko tässä mitään ääntä, mutta aivan mahtava palvelu oli sitten. Huoltokaveri oli kyllä pelisilmää, kun mä olisin bussilla joutunut sieltä vähän syrjästä lähtemään, niin hän sitten heitti minun autolla tähän 10 minuutin päähän junasemalla takaisin suoraan tästä Pasilaan, että aivan mahtavaa kyllä, että täydet pointsit. Paskakeli. Tulee juna, niin pääsen tästä himaan. Terve! Nonni, nyt on töitten jälkeen haettu Ymerin takuuhuollosta. Tässä ajellaan takas tallille ja näinhän se lämmitys sitten toimii, että siellä oli tosi paha joku ilmalukko sitten ollut ja en vaan saanut sitä itse sitten kotikonstein sitten vörkkimään, vaikka suomalaisiin urheilutermein varmaan kaikki niin yritin ja mihinkään se ei riittänyt, niin leuka kohti uusia pettymyksiä, mutta täytyy tulla Karkaravanille, mikä se nyt oli, mutta täydet pointsit tosiaan, hienosti hoiti ja tuossa testattiin ja mukavasti toi takatalli lämpee, että siellähän voi vaikka saunan sitten pitää sitä, mutta näin ne vaan hommat toimii sitten, niin toivotaan nyt, että oli viimeinen takuuhuolto, mitä tarvii tähän autoon. Eikä tässä muuta ihmeellistä, viedään autotalliin tässä ajellaan ja laitetaan sitä sitten seuraavaa reissua varten kuntoon. Ja tuleeko se sitten miten tuossa ensi kuun aikana varmaan sitten, mutta ei muuta kuin palaillaan. Se on moikka!